Hetkinen. Katsokaa saldoa. 40 sentin panoksella. Wanted, dead or wild. Vähän kärväytti. Pikkusen gyrväytti. Kännykällä äkkiä rupesi kuvaamaan. I'll take it. No niin, sittenpäs jatketaan hieman paremmalla nauhoitushommelilla, eikä kännykän kautta. Oli kyllä mahtava hitti tosta Wanted, Dead or Wild -pelistä. Ja siellä nyt varmaan porukka heti miettii ja ajattelee, että mitäs nyt tapahtuu, kun siellä on yli 4 hunttia kumminkin ja Kalevaan 50 sentin panoksella pelailee. No, normaalistihan tämmöisellä kassalla voi jo ruveta niinku euron panoksella pelailemaan. Ehkä kahdenkin. Mutta mä osallistuin sellaiseen kilpailuun, 20 000 euron palkintopotti. Ja siinä on minimipanos. Minimipanoksena, mikä niinku pitää olla, 40 senttiä. Ja siinä haetaan mahdollisimman isoa X-määräistä voittoa. Sieltä bonari ei tullut. Prohonen. Elikkä haetaan mahdollisimman suurta niin kuin X-määräistä voittoa. Elikkä kerrottaa tämä panos. Ja tässä Book of Dead-pelissähän se maksimi X-määräinen voitto on 5000 X. Elikkä jos saa bonuksen peliin 3 näitä kirjaa ja tulee bonari, ja bonuspelissä sitten kuvioksi tulee tämä. Tämä on paras. Aha. Sieltä 5 €. Tämä on paras kuvio. Ja näitä tulee bonuspelissä 5 kappaletta. Niin se on 5000 X. Elikkä kisassa oltaisiin kyllä kärkipaikalla sillä osumalla. Ja on se niinku rahallisestikin 2500 € jo ihan niinku voittonakin. Plus sitten se kisa vielä. Kisan voittaja kuittaa, olikohan se 3 000. Niin sen takia ei ole tämän isompi panos. Kyllä. Nyt on kyllä pelit olleet niin kuin maksutuulella niin sanotusti. Viikonloppunakin tuli ihan hyviä mällykäisiä ja tällä viisiin. Pyöritellähän nämä kiekat vielä ja vaihdetaan sitten peliä. Pimpelipompeli peliä vaihdetaan. Tosissaan bonaari ja sitten 5 noita seikkailijata, niin se olisi 5000 X. No tämmönenkin kyllä, miskä tätä nyt kutsutaankaan, koira, joku tämmönen sarvipäinen systeemi, niin tääkin on ihan premium-kuvio ja semmonen kohtalaisen hyvä. Jos näitäkin 5 tulee tälleen, niinku bonuspeli ois nyt ja näitä olisi 5 tullu, niin onkohan olikohan 7500 X se on, vai mitenkään se oli. En muista tarkalleen, mutta nyt vaihtuu peli. Ai, näitä sulosointuja. Onpa tutut ja turvalliset äänet. Moikka sullekin siellä. Moi. Kolmisilmäinen pissimutterimme. Ja 40 senttiä ja ei kun kokeilemaan. Mitäs tämä tuumailee? Kyllä. Mut on todellakin kyllä niin pelit menneet ihana. Sanoisinko, että itse asiassa aika helkutin hyvin. Nyt vaildi siihen, sieltä on luhari tulossa. Ei! On pelit kyllä luistaneet. Luikautuksella. Mut sillähän se on pyöriteltävä, kun rauta on kuumaa. Näin se mänöö. Mitenkäs siellä on muilla pelit kulkeneet, laittakaahan kommenttia sitten videon alle.
sikäli, mikäli minä nyt saan hyväksyttyä niitä kommentteja. Mä en ymmärrä, mikä tässä oikein on. Siellä on vaikka mitenkä paljon niinku kommentteja ihmiset laittanut, mutta mä en saa hyväksyttyä. En saa näkyviin niitä kommentteja. En tiedä, mikä on. Onko joku bugi tubessa vai mikä siellä oikein on? No, heti kun vaan hommat alkavat skulaamaan, niin minä kyllä sitä mukaan pistelen näkyviin niitä teidän kommenttejanne. Sehän lähti. Oi, kattokaa mikä paikka tossa olisi ollut tuplapinkeille. Näittekö? Karka olisi ollut äsken kyllä kovaa hit. Kovaa hitti olisi tullut. Ai, siinä oli tuplapinkeillä. 600 euroa tuplapinkit 40 sentin panoksella. Peruspinkit 300. Kyllä. Mutta minäpäs kuulkaas tässä pyörittelen ja jos ja kun tässä nyt jotakin tapahtuu semmoista maagista, niin minä kyllä teille näytän, niin ei tule tässä videosta sitten mahdottoman pitkää. Näistä punaisia, pikkupunaisia. Hyvä. Sinne pikku... Ei, onneksi, no, anna vaan liviltä. Hyvä, mutta... Tuli siihen muutamat lisävaildit. On karka. Karka on. We have karkantuun. Jep. We have karkantuun. On. Sieltä tulee vihreät kerran. Kyllä. Mutta onhan siellä pinkkejä taas kummittelemassa, mutta meillä on luhaari. Älä vie niitä pinkkejä. Hyvä. Tää oli erittäin hyvä. Nyt ei pinkit lähde minikään. Onko siellä vestaa? Ei hetkinen. Ei siellä päälle just. Come on. Mitä? Mikä oli toi, karka? Nyt menen pönttöös takaisin. Hyi sinua, häpeä. Äläkä irvistele siellä yhtään nyt. No, pelimerkkejä. Ei riitä, ei kolmen pötkylä, pitäisi olla neljä vähintään. Ei riitä, ei minnekään. Mä oon tätä peliä siis varmaan pelannut tyyliin. Ei riitä 100 000. Hei, 100 000 kiekkaa riitä mitenkään. 200 000 voi olla lähempänä ehkä. Ylikin, 300 000. No on tässä semmosen kuuden vuoden aikana, niin on tässä nyt tullut karkkaa kyllä pyöritettyä ja jokunen spinneroinen. Satoja tuhansia kierroksia on pelannut. Tiedän kyllä ihan tasan tarkkaan, mitä milloinkin tapahtuu. Olet tuttu Veikkonen. Veikkonen siellä pöntössäsi. Kattokaa, nyt kun karka olisi. Nami. Sieltä olisi 600 euroa pötkähtänyt. Toivottavasti. Karkakin on nyt vähän silleen... Joo, koko ajan on tekemisen meininkiä. On kyllä. Hyvä. Lisää vaillit tulee vielä. Nyt siihen päälle kunnon pyöräys. Yes. Tässä olisi ehkä saumaa karkaan. Lisää vaildeja ei tule yhtään kyllä. Ei oo karka. Ei. Hetkinen sinisiä. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Ei, tää ei oo karka. Ei oo. Ei riitä. Ei mitenkään. Näistä vaildeja. Ei. Mistä pukki tiesi? Big win. Huge win. 8 euros. Thank you. Minäpäs tässä kuulkaas jatkan
pyörittelyä. Ja toivottelen teille kaikille ensinnäkin onnea peleille, suuria voittoja ja mahtavia karkoja ja bonuksia, hyviä kotiutuksia. Ja myöskin mukavaa maanantaita, uutta viikkoa ja näin päin poikki.